Mikäpä se aloittaa? Tässä melkein tekisi mieltä huutaa se tonne. Sen ravulla saattaisi saada löytyä takaisin ylös. No se meni putke. Tää meni just niinku se. Avasi siulle koulut, enkä saanut mitään. Ei huono. Etkää hakee mun toista se. Etkää hakee. Etkää hakee. Ei, pois sieltä. Pois. Ei, pönttö pelasti! Ei täällä ole mitään otettavaa silti, ei täältä voi päästä mihinkään. Nyt ei pönttö pelasta. Mä ajattelin, että pysäytäks me siellä liuutan pönttöä, mutta yritin saada se tonne vihreeseen, ei olisi kannattanut. Siellä on ne slaidit. Aika mielenkiintoinen. Saa suorittaa. Slaita sen viimeisen yhden yksittäisen sieltä. Jaa. Täällä on jäljellä kuin yksittäisiä napsuja ennen. Mitä pääset tolla vähän piste? Et mene sinne pinkki, ennemmin otat sieltä ne kaksi. Ei se pinkki kätäis vaan enää riitä, sulla on niin iso johto, sulla on vielä yksi palo ylimääräistä. Se mun aloitusvuoro ratkaisi liikaa, kun siinä on sanonut saada. Voi hyvä. Vittu! Nyt jos osuut, niin voi. Ammut huti. Ihan sama kohta, mihin jää mun ihan sama kohta. Näytti todennäköiseltä. No ei näytti. Siulla se ei sentään haitanut, minulla se maksoi peliin, kun me yritin sitä. Nyt siellä saat täältä sitten ilmaisbonukset heti. Hyvä jätti, ei ole ranssi totta, mutta... Niin saat siihenkin. No joo, mutta tää menee suoraan ojaan. Minä en saa välttämättä tässä oranssi. Nyt se pinkki onkin tänne. Ei! Sehän lähti ojaa aika nopeasti. Ihan liian aikaisen. Joo, minä katsoin kanssa, nyt tuli vähän hätään. Ei oo ikinä ottanut noin pitkät matkat longshottiin. Se dong, dong, dong ja longshot. Kyllä se... Monta kertaa se meni tän vierestä. Ihan hitoon monta. Tänään ei tuu voittoi. Saattaa tulla. Ja sieltä kolahti. Katoon nyt. Ei vittu tekis kyllä mieli. Oho! Ei se paha ollu. Voi vittu, nyt sentään tosiaan mahdollisuus.
Sanoo hän, jolle lähde suoraan se siihen. Jos saat kaikki, niin voit. Oi saatana, saatana! No ei tullut kaikki, mutta otti sen toisen oranssin. Se oli nätti. Miten vittu voi mennä noin viistämällä? Niin kunno kulma shotti. Ei sillä voittoa tullut. Kato miten viistämään se meni ne kaksi. Kyllä me tiiän. Miten niinku minun tuuriis olisi laskenut osumaksen? Lähetkö sinne vai tänne vai tonne? Ja lähden tänne, koska tässä... nyt jos sinä haluat sen vihreän, niin nyt sinä et saa toiselta sitä luuppi. Lisäksi tuon puolen luuppi on paljon vaikeampi ottaa. Mut hitto, se antoi sinne pinkin täydelliseen kohta. Ratkaiseva pinkki. Oho, se ottaa pinkki. Ei ota. Mikä se olisi auttanut, jos se ottaa, kun se ei muuta ole pisteet korkealla? Silloin se otti se pinki, silloin ne pisteet oli jo valmiiksi noussut sinne tappi. Nyt on riskisotti. Siellä olisi pinkkiä vihreitä, mutta en me usko, että sieltä tulee mitään muuta turha lähteä. Ei missään, ei missään muuallakaan ole mitään. Miten se mahtuu tosta? No. Jaha. No voi vittu. Just kun missään mitään, sen takia me haaveilisit pinkistä äsken. Tästä saa, mutta se menee tosta takaisin. Se riski siinä on olemassa. Ei se on! Ainut sininen! En uskaltanut lähteä siitä. Ois pitää. Pakko, kun ei missään muuallakaan ole mitään. Vittu. Tulosta ja ulos. Ja ulos. Hyvä johtoasaaminen sinne. Nyt tossa samaa, että mä oon ihan mahdollisuutta täällä taas yrittää. Hei! Sitten kun se antaa sinne oranssiin sekaan sitä pinkki. Ei se auta, kun se on. Ei anna helppoa, tai ei anna ilmasta kulmaa sit suoraan. Joutuu kikkailemaan. Miettää, että se ottaa sään usin, niin se siitä. Nyt et jumalauta ota yhden, ei yhden vittuu hotti. Fuck! Vähän paineita tähän loppuun. Yes! Ei ollut paha. Se jos mikä oli tuurisotti. Mä niin haluat. Jaa, sepä meni. Haitta, meni sama. Molemmat samaan reikään. Yhdestä jäi kiinni, että et saanut bonääri. Yhdestä oranssista yksi, niin ei olisi riittänyt. Kai. Aha! Selvä, siitä mahtu. Se meni komediaksi. En olisi uskonut, että siitä mahtu. Ha! Oho! Oho, kivat.
pointsit siis. Mä ajattelin, että se nykäisi sieltä jonkun 70 tonne. Se olisi ollut hyvä, kun Sampton kaari. Ei, ei, tänään ei lähde. Sen verran huonot pistet tekisi mieli lähteä pinkin kautta riskeraamaan. Otetaan se pönttö sinne kulmille. Ei nyt heilahti just. Ui saa. No kato no nyt se antoi sen sinne kouluun, mihin me muuten meinasi ampu. Ei ottaa. Come on. Kolme. Otti sieltä, mut ei sitä. Selvä, kiitos tästä. Etkä mei vitoseen. No, ihan hyvät pistet sille. Okei, okay, tähtäsin, että se menis 50, niin ei. Vitoon ei maase aina, magneetti oli ihan voimakas. Oho. Ei jumalauta mitkä skoreet. No aika kova tekala pisteet tällaisesta paskamat pisteet. Aha. Ei ollut niin ilmanen kuin mitä vois luulla. No se nyt. Tää ottais sille, että se ottaa ensi seuraansa ja sit vasta siihen vihreeseen. Saa enemmän ilmaisia osuumia sille. Nyt haetaan vaikka maksas. Jee. Minulla oli 2 000 pisteitä, eli se minulla oli ihan se jäänsä. Vittu metkä skore. Mut hitto, kun olis ottanut ton pinkin tosta. Siihen me vähän yrit. Ei oo kovin pitkiä longshotteja jätetty. Siellä on yksi. Ruvetaan vähän kiriimään. Ei jumala. Otahan jostain longshotti. En. Sekin pitää ottaa sille. Et ota vittu sitä vahingossakaan sitä toista. Fucking pönttö! Mut juttu on siinä, että toi silti on ilman, että on viimeinen. Mie en tiedä, millä mie ton saisin. Vittu ton pöntön kanssa. Just tuli siihen kohaan. Siis kaikki se niin hyvin tähtää, että sille, että se ei vahingossakaan otta sitä, niin se just pöntö kautta vaan kiertää sinne takaisin. Vittu, se voi itse kerran sen verran, että niinku pisteessäkin ohi. No niin, se just eipä missään muussa. Come on! Pitäis nyt jostain ottaa takaisin, kun peli ei muuta anna voittoja. Meinaisin just sanoa, että on johonkin persepaikkaansa, mutta eihän se voi antaa. Otti se melkein kaikki siitä linjasta. No tuota ei kyllä saa pöllökö.
Uraamirista on ollut paljon hyötyä. Ihan vituusti. Siheltä se tuli. Aha, sieltä tuleekin sit pinkki. Tulta. Eikä tulla esim. Ylimääräisen oranssi. Nyt oli tiukka. Mie katsoin, että se ottaa pelkkää sinistä. Se oli voitto shot, se riitti. Ei riitä. Sillä on vielä yksi vuoro enemmän. Rom, mä oon 20 tonnin jäljellä sekä missään nää pisteet saatavilla. Ja sieltähän se tulee. En lähtenyt vittu yrittää. Pakko lähteä. Tästä se menee yli. Ja lentäänkin tonne. Tästä sen pystyy kimmottamaan, mutta se olikin mahdollista. Me tohon me voi kimmottaa, mutta jos me otan ton jo lähennä tää alas, niin se ei riitä. Tässä on melkein kaikki, tässä on tonne ylös. Ei maha minkä, ei sit pääse. Sinun aloitus, molemmilla paskaa. Ottama vaan onko ottamat. No, otetaan. Aha. Kannatti. Hyvin pysähty sinne alas. Mhm. Tuo paikka ei olisi ollut hirveästi huonompi. Ei silläkään paljon osaa. No ei. Se oli tarkka. Näin, me tarkka tii. Jaa. Sekin oli tarkka. No vittu, käypä tuolta hakee jotain. Onks vieläkään kumpikas saanut kertaakaan sitä, mistä tulee super long shot ja siitä double long shot? Ei. Ei minunkaan mielestä. Ei sen luulisi niin mahdoton olevan. Tää meni kyllä nyt siulat tää kenttä. Ei maha minkään. Minun niin paljon jäljessä. Noin puolet. Ainut, että se nyt jotenkin mokaat ja otat kaikki oranssit. Nyt sieltä on ne kaikki sille. Ei ihan. Mm-hmm. Tämä hirvitys. Ainakaan se meni täysin hutti.
enää lähtee. Aha, selvä. Ai jumala. Sieltä. Aha! Kai se voi mennä sanoa, että siellä tuli ihan... Tässä kentäs tuo on hyvä shotti. Mie lasken tuon hyvää shottiksi. Kiitos tästä. Ei vittu. Lorkkis plorkkas molemmat. Tu tää kenttä on perseessä. Sano elää muuten, mä täysin samaa mieltä. Vaikka mä siin joholla, niin ei tästä kentästä ikinä tuu silti tykkäämään. Siis tää on aivan järkyttävä. Siis just tää, että se on ihan samaa miten mie voitan, niin se ei voi aina päästä vittu tonni eroon. Se kun voitti, se on aina 100 kertaa. Kuuluu asiaan. Elä ota se tyhjä. Käy hakee se pinkkisi. Ei myö ihan tyytyväinen, jos tulee vaan oranssi. Ootko vittu vastittu? Mä eipä se tässä vaiheessa enää auta mitään, kun mun 50 tonnin jäljessä pallot loppuun. No vai miten se riippuu, onks me huttiin? Auttoi se vähän, nyt se ei tiennä kuin puolella. Niin. On se parempi kuin nelinkertaisesti. Tuos. Ei ollut houkuttavassa paikassa ottaa, mutta se oli pakko ottaa sivulta pois. Hyvä, koska 2 kertaa se sisällä, mutta ei jäänyt sinne. Ai jumalauta, et oo tosissas. Ei se vaan hootunut, jos pääset sinne, niin et päässy. No sinne vittu pääsy. Aha, se elevää. Tätä peli on perseestä. Tarvitkaan pelata tätä seuraavan puolen vuoden. Sitten joutuu pelaamaan normimallia. Normi Pekle joutuu siirtymässä ei naitsi kelpo. Miks siihen? Kuha on vaan ensimmäinen, mikä sattuu kohdalle, niin räppäsen menemään. Sieltä saa muuten yllättävän paljon sinisiä. Tästä loppuu siniset, jos mä pistän ne oranssi. Melkein fails. Fails. Nää on näitä mappeja. Joo. Kaikki mappit on samanlaista kurakkaa. No, ootko tosis? Ei, mut pistää miettimään, että onks kaikissa peleissä kaikki mappit huono. Aina kun pelaa jotain, niin aina tuntuu, että saa paskimman mahdollisen mappin. Oli peli mikä vaan. Niin joo. Infinitekin, kun pelaa saa multiplayer-mappia, niin aina tulee se paskin mappi, mitä ei halua. Miten se on mahdollista, että se tulee aina se paski, vaan onko se oikeasti pelkkiä paskoja mappeja? Se on siitäkin, että niitä mappeja ei ole hyviä mappeja, niin aina tulee se paskamappi. Niin, en tiedä, miten se. Näinköhän kakupunuini osaisi mennä sen? Mie luulen, että sillä voi päästä vihreeseen, mutta se ei ota mitään muuta. Juurikin niin.
Nyt jos saat slaidattu, niin tulee kovaat pistet. Siellä on täysin keräämättömä tapaaja. Ja tähän se tuli. Mitä? Tuo oli aivan uskomatonta. Tää otti kaikki muut paitsi oranssin ja pinkisen. Oli se vittu nyt on helpot score. Meikin oli ihan varma, että sieltä tulee järkyttävät voittopistet. Nyt ei oo helppoa scorea. No ei oo enää. Hitto, nyt sä otit se sinisen pois, mistä me olisin saanut kimmotettu. En saa enää. Olisi varmaan osuma, mutta me ei enää hyödy varmasta osumasta mitään. Oh. Tääkin pyörittää nyt samoja saatanen mappeja koko ajan. Niitä ne on. Spooki, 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 spooki. No okei, okay, tuo kelpaa. Nyt jos se menee taas sille vittu oranssille, tai violetille, niin se oli sit siinä. Ei hitossa mä. Alas. Alas. Et ota enää yhden yhtään. Come on! Nyt se tulee ihan perse paikkaan. No ei. Paska shotti, mutta auto tuo triple vähän tota. Nyt suoraan alas. Ei, otti se yhden oranssi. Tekis niin mieleen lähtenyt ton kautta. No itse asiassa me saatan päästä... Ei. Alas. Aivan suoraan. Niinhän se menee. No kyllä nyt pitää käydä kaivamassa kaikki. Tää nyt lähtee sinne pinkille. Nolla pistet taas tuossa vaiheessa ollut parempi kuin 3 000. Okei. Olipas aivan äärettömän lussu piste. Et tiiä. Oikee tiiä. Riskillä. Kyllä, tää on vielä pöllökenttä. Taisi olla, on joo, on. Niin, pöllökentästä ja näin paskat pisteet sä pöllö. No nyt pöllö saa pistettä, kun me ainuu pakaa avaas. On se jotain. Myös silti vittu yli 10 000 jäljessä. Vii 16 000 jäljessä. Sieltähän se tulikin. 500 jäljessä. Kolme tonnia pitäis saada. Paljon ei tarvis, mut hyvää paikkaa, tuli pinkit ja muut. On tonne, ei pääse.
Voi vittu. Ei. Ei enää mennä takas. Ei se nyt voinut se pönttö pelastaa. Niinku silloin kun ei tarvii, niin se kyllä vittu käy hakemaan. Luo asia. Et mene sinne räpylään. On just flippermaniakki. Käy hakee vihreä. Mie en ota mitään. Et näköjään. Nyt se lyö sen tosta pienestä reiästä sisään tonne rinkula. Vittu vähän minä oon. Oi, ei melkein! Ei se kaukana ollut. Melkein se kävi jo siellä! Come on! Oi vittu. Se oli siinä. Kerralla tasoihin ja ohi. Paskat pääsi lähelle. Niin vittumaista, että sinne pääs sisään. Nyt mennään riskille. Nyt sinne pääs. Ja pinkki. Insta voitto sit siitä. Ei. Etkä mene sinne sisään. Ei se sinne mene. Tuolla siinä. Sieltä! Läppäs vähän pisteitä. No kun se pinkki oli siellä, niin se kertoo tyyli 7 pisteet suora. Sinne meni tietty aika paljon pisteitä. 40 000 heti. Ei haittaa. Heitin 2 huttia, mutta minä menettänyt niistä 6 000. Ei, kato, 10 000 liohtaa. Ei tätä paska. Etkä ota sitä pinnikkiä. Mikäs miuun? Reporanka. Aika ok piste. Etkä mene sinne välikkö. Tulisiko sieltä? Ei. Tees tohon kulmaa. Ei. Ei taittunut ihan sieltä. Ei. Tuo niin riski kuin olla ja osaa. Sitten.
Vähän liian myöhään. Mie väitän, että se olisi osunut muut. Ois voinut osua jo. Ei jumalauta. Pois sieltä. Ettes hivuttele sinne. Ehei! Missä ei oo hevostelui? En tykkää yhtään siitä, että nuo liikkuvat ei näytä sitä kaarta. No, ihan ok. Vittu pönttö, säätän. Tuu muuttamaan mitään tässä kentässä, kun tää on yksittäisten naputtelupaska, niin mulla on mitään jakoina ottaa kiinni. Nyt ainakin tänne se pinkkinen on chance, ei. Lähetkö yrittää? Pakka, me muuten pysty voittamaan. Viimeinen pallo. Sillä on vielä yksi. Ei, riittää osumia. Kato perikä. Ei, sit miulla siihen antanut sitä. Ei vittu, mie vihaan tätä kenttä. Ihan paskoja jo. Kato, otti se yhdessä. Nyt ne on syöty molemmilta puolelta ne koulut. Tästä mä pistin just ihan erilainen. Niin vähän kaventa pistes. Lähtipä soutoo suunta. Vittu. On nää voitteli, mulla ei enää jäänyt mitään. Ei se ottaa tuon, loistava. Mie muista, että noin ylös ei pystynyt ampumaan. Hei, mitä tapahtuu? No. Hiiri jäätyy. Mene takaisin sinne. Vittu, ois saanut pyörittää ton. Otan niitä oransseja. Eihän se. Vittu, siellä on yksi paikka auki. Sehän riittää. Mä ajattelin, että se menee vittu sinne pinkille asti. Jos mulla olisi ollut vielä yksi ylimääräinen pallo jälleen, niin mä olisin lähtenyt yrittää ton vihreä perä. Ei se päästä aloittua. Otatko vihreän vai slaidit? Pakko ottaa vihreä, kun katon siun hahmo. Muuta olisi ottanut slaidin. Se on jännä, miten mulla aina pysähtyy tohon keskelle semmoisen suoraan reikkä. Hei! Saat vihreän ja slaidin. Pakko oli käyvä hakee, nyt ei ollut vaihe.
Mitä? Eiks pöllökään lähtenyt slaidaamaan? Nyt oli harvinaisen paskapöllö. Älä. Mä olin ihan varma, että se slaidaa koko puoleen ottaa pinki ja se slaidaa tuo alaa, tai käy niinku näitä vasemmat puolet alhaat noin palikatten läpi. Niin miekin vähän odotin. Niinku oli niin outo kulma. Kai se noinkin toimi. Koko kentän läpi longshotti sieltä ihan outojen kimmokkeiden kautta. Ei riittää. On nyt ne ainoat helpot sieltä. Isaatana! Fuck you! Niin. Sillä saatiin kiinni. Ei jumalauta, kävit sit hakees. Todellakin. Tasaasta on, tasaasta. Hitto, tää oli siu aloitus. Mun sekerin hakee juotavaa tässä välisen muista. Mie luulen, että tuo pinkki ratkaisi tämän mappi. Tänne pinkki. Ei. Fuck. Mien osuus katon lähteä sinne, osuu chance, et se ota mitään. Mutta ottihan se vaikka ja mitään. No, otti. Oi saat. Nyt otti. Sieltä, voitto sotti. Paskat pääsi lähelle. Puolet jäljees. Ei saat. Fuck! Ei kaikki siihen! Ei, mutta emme saa, jos me otetaan pinki sekin posit suoraan alas. Ei se ei toimi silleen, niin kuin se ajattelee. Helvetti! Mut se meni just niin kuin mie suunnitteli. Nyt jos onnistut, niin voitat. Siellä olisi ollut mahdollisuus saada tupla loppubonukset. Oletko sitä ottaa varman päälle?
tosta pyramidista oli ihan vituusti hyöty. Ois pitänyt ottaa varman päälle. Sitten ei olisi välttämättä riittänyt pisteet. Kyllä se on mielestäni oli parempi riittää noin, koska se olisi voinut saada tupla 50 tuossa loppuun sille. Minun mielestä tuo oli riskin arvona, vaikka se nyt tällä kertaa ei onnistunut. Aatko kysyä, mitä se teet? Halusin sen pinkin. Mikä katsot, se pinkki on sellaisessa kasassa, missä on hitoista oranssia. Se antaa niin paljon pistettä, että pakko lähteä. Tää toivottavasti kuhuttiin sen takia. Electrobow! Aina olisi yhtä hyvä magic-hätä kuin miulla olisi. Sieltä on syltää pinkkin, tulee paloi. Ei yli. Siitä. Ei saatana. Jää. Se on tohon, se menee tonne, se menee tuosta. Kyllä se varmaan jotain ottaa, otetaan riski. Ai ottiko? Oli se silti riski. Vittu missä johossa sijoitat. Otin riskin. Eikä ottais. Ei mitään. Ei vittu edes pinkkiä. Kysymys kuuluu, mitä hittoa mie nytten, kun täällä on missään mitään. Mä et hutii niinku mie. Se on kivaa. Tuo oli liki mahdoton shot. Sä osaat pyörittää hyvin tosta pyöreästä sen. Pyörittää itse sen 50, kiitos. Otin riskin, kun jätin sinne vain yhden, mutta nyt kävi näin. Kato sun lempikenttä. Joo, kyllä tää top 3 paskempi menee. Tähän puhasta tuuri. Mä pyörin sellaiset tahtit, että vaikka tästä miten hyvin, se ei välttämättä ole. Etkä ota sitä! On se tyhjää parempi. Ahdu, mitä mien vittu halunnut. Flower power. Ja nyt saat tosta suun... Ton takia vetää kyllä miinuksia. Tos pitäis vetää kyllä miinus 25%. Et se pitäis mennä miinus 250 miinuksella. Ei sinne pinkille. Hyvä. Okei, nyt pinkki tohon, missä se oli nytkin. Paskin mahdollinen on. Ihan perse vaan tähätä, kun se kori liikkuu samaa taatti. No ottihan se sen saatan. Mutta ei helpolla. Thank you.
Ja nyt sieltä suorilta alas, alas, ilman koria. Ilman koria. Alas! Olisin mieluummin ottanut koripuonukset. Vittu, kun pyörii ja pyörii ja pyörii, mä menen vittu alas. Ei. Melkein kultaiselle. Ei ihan. Ei jumalaa. Nyt jos sä kokeilit ja se ei mahu sinne, niin mie saa ilmasen. En lähe. En vitus. No sama lähteekö sulle enää palloja? Ei mahtunut. Huonosti ois käynyt, jos se ois tavannut sen. Niin ois, niin ois. Mie mietin. Kummipäin mie teen. Mä ajattelin, että siinä on sellainen noin 20% chance, että se mahtuu sinne. Ei mahtunut. Mikäs miulu? Päästään rikkomaan ehkä toi. Päästiin rikkomaan. Sinnehän se tulee sisälle se nyt, kun kaikki ne siniset on siellä ottama. Täällä on niin paljon sinisiä, että tulee väkisi sinne. Tuolta se on sentään mahdollista versaa, mutta todella vaikea. Ei. Nyt kun sä oot lyönyt, mä pääsin ottaa äänet pois. Tätä on perkele pinkki kivi. On tää niinku... Ei yhtään puolusta sinua tänään, että... Hei, millä sini päätty? Oi jumalauta, nyt jos pääset sisään. Toi saattaa lyödä se aika kovaa vielä. Ei se tuu siihen kuulua. Tähän. Nyt tuli paska. Oho, tän pystyis niinku ampua tänne. Miks toi voi ampua ylemmäs? En mieti, tän pystyis ampua tälle. Sanotaan se tilanne on se, että minulla olisi joku 500 000 pistettä ja siellä on 5000 pistettä. Niin varmaan kokeilisin mitä tapahtuisi tästä. Kokeile nyt. Se on ei. Tonni eroa, kannattaa. Sitten jos sillä sana kaikki, niin... Eikö siinä käy sille silleen tava kuvaustulos, siis tota menee tonne kakkosnäytölle pyörimään. Siettii tekäs sitä nää, ku... Parsekkeen näet kakkosnäyttö. Niin, vittu ottais hauska. Sä oot silleen, no niin, nyt pitää kone puuteta uusiksi. Menee kakkosnäytölle suoraan roskakori kuvaakkeeseen. Fuck! Mä olin ihan varma, että kyllä se nyt ottaa yhden. Se oli siinä. Voi. Hop. Vähän jotain tasoitusta. Hop, hop. Eikä pinkki. Ei pinkki! Siinä voit ottaa jos sulla oli ekaa vuoro, niin siinä voit lyödä se seuraavassa kentässä. Se on meikäväs aika juotava. No se voi ottaa pinkkikin. Joo, minun vuoro. Silleen, että jäi sinun vuoro. Pois sieltä, hyvä. Ei vittu, minä katsoin, että meneekö vielä uudestaan. On sulla aika kovaa kosakennus. Nyt se ei saanut sitä sen takia, kun merikoisen viereisen. Nee. Mitä myös kuuluu? Saa sen siitä.
En tiedä. Eikö näyttäisi, että se osuu siihen, mutta se... Kyllä sen saa, mie pikseli kerrallaan sitä säädä. Vittu, se ajaa kovaa siellä ylhäällä. Joo, kusin vaan ja se antaa pinkki. Ei antanut pinkki. Se on tuolla. Ottaaks se? Ei. Se on jännä, että jos ampuu yhtään aikaisemmin, niin se on liian aikainen. Jos yhtään myöhemmin, se on liian. Se on niinku... Se kiihtyy se kori sellaisen vaatii, että se on hitoon vaikea tähdä tolta matkalla. Kato, se lähti kovaa. Pisteet on niinku tasaan. Olin varma, että se ei ota sitä. Se oli sellainen sen näköinen kulma. Osuma! Niin voita. No sehän se on. Sehän se on. Just tekä melkein. 10-10 ja sijo oot 30 tonnia ehto. Ei luule, että mä oon jäljessä itse asiassa. Hei, tässä kentässä kelpaa. En valita yhtä. Ei se muuta ole hyvä, mutta se ekalla sotilla, niin silloin voi saada ihan hyvät pelastukset. Juha sisät flippermania. Osu flipperi, pallo, flipperi, pallo, flipperi, pallo tästä silleen, että se otti ihan hittoos niitä. Meni pois. Mitä mä yritin pysäyttää se sellaista sinistä vasta, että se jos koskettaa sinistä, niin se olisi poistanut. Miksi ampusit siihen, pakko kysyä? Ihan vaan. Siellä vaat sen miulle. Niin. Ihan joskus on ihan hyvä auttaa kaveria asioissa. On. Paskarapusanit räpyilää koko peliin. Niin on. Niin. Koska tästä sinistä se, että se hävii. Niin lyöttäis, kun ne siniset on eessä. Se jouppaa. Mikä tossa säästelee itteni loppupeliin, et jotain sieltä se 100 tonni. Se on ihan legiitti. Säästyy energiaa, niin viimeisellä polulla riittää fokusta ampu. Joo. Selvä. Voitit.
osuma pitää olla. Ei tarvis paljon. Ei tarvis, mut... Huhhuh! Me oli varma, että se saatto. Nyt sieltä taas 30 on vähän reilu. Vitu flower power. Se parempi kuin miun bonus. Lähtisikö tuttien perään? Tämä on niin paljon, mitä voisi luulla. Niitä aina välttelette niitä toisille, mutta ei ne oikeastaan anna paskaakaan. Niin. Ei ollut tuttipyramidista iloa. Ei ollut, ei. Nyt oltiin itse minun mielestä ihan aikassa. Minun olisi kannattanut lähteä sinne, koska siellä ei ollut missään helppoa saatavia ympärillä. Minun olisi kannattanut säästää se niin loppuun, että tuota, siellä saat lopussa ne kaikki sille. Hitto seimaas. Ei oo tuttipyramidissa ollut paskaakaan hyöty. Ihan niin kuin yleensäkään. Sieltä takaisin ulos. Jep. Osuma pakko niin kuin ois. Ja sieltähän se tuli. Vittu. $60,000 jo ei. Hei, ja sinulla on vielä tuo. Hei. Spooky. Siellä on pinkit ja kaikki. Ota se. Hei, meni pois pinkistä. Nyt kunhan me samaan väliin toista kertaa, ne on jees. Paska, mut ei hirveen hyvääkään. Oot se vittut, mitä tälle tehnyt? Hei, nyt tiedät, miltä minusta tuntui äskeisessä pelissä. Siulla se sentään ottaa sen. Pelaasti. Nyt sulla jotenkin väestelee tuota pinkki. Ei se haittaa. Onpahan jotain. Hipaa siihen. Otti pinkin, mutta otti tuon pinkin viivan, se ei kelpa. Pinkki, se on pinkki viivakin. No. Ja minulle se antaa koko ajan tähän. Ihan koko ajan. Oho! Nyt oli vähän odottamaton kierre. Relax. Nyt otetaan vielä yhden kerran tuohon ja siitä lähtee. Ja sit kaksi palloa. Kumpikaan ihan helppoa. Itse asiassa tuli paljon helpompaa kuin miltä se näytti.
Niin on tääkin. Ei ollu. Miekin katsoo, ei se välttämättä oo niin helppo. No pakko kimmottaa sinne jotenkin. Lähsi sen nappat sieltä. Niinkö se olisi vähän niinku pakko. Sen takia mä yritän puttaa ne yli, koska me ei vähän arvele, että olis käy noin jossain puolelle. 60 tonnia vittu jäljessä. Ei, molemmilla on paskia. Nyt joku paskabonus sieltä tarpajaisesta. Ei, no sain viimeksi jo paska. Nyt joku näin hyvää. Jotain ihan paskaset. Warpool, joo. Nyt sinne sisälle ei enää kannata mennä, kun se koulu vetit kaiken sieltä. Nyt se tulee tänne. Ei ollut kaukana. Mene lähellekään sitä bonusta! Se on minun. Sulla on jo yksi, et sä tarvit toista. Tarvi. Et käytä hattupomput. Hattu pomputtaa niin paljon, että sä sillä hatulla saisin. Me meinaa aattelis päässä pisteessä tasoi. Oisit päässyt, olisit mennyt tuonne sisälle. Niin ois. Sulla on vielä yksi niitä, ei helvetti. Oh. Ei! Oisit mennyt! Fuck. Ei se, ei, niinku ei millään, sinne ei pääse. Ei, sinne ei enää kannata mennä. Kannattaako missään muualle nauraa se? No nyt sinne pitää mennä. Tuu. Tuli piste. En tainnut vielä johtoon mennä. No ei, 20 tonnia vielä. Ei molemmilla. Taas. Kapupuni. Se koittaa antaa sulle kavennusta. Mitä sä teet? Miksi sä oot ottanut sitä luisu? Mä yritin saa longshotti plus luisu. Juu, en oo menossa ton. Meni sit nyt. Siellä on se luisu vielä jäljellä. Voi vittu. Oisit mennyt luisu. Siinä tulee pikselle mentävä rako minuutin välein.
Sulla on ongelma. Ton sais, mut tällaista ei saa. Nyt se hattukin, mutta se pois siitä pinkistä. En lähde. Liian iso riski pisteitä menee. Ois pitäen. Pisteitä meni silti. Tuo on käytännössä sama kuin pisteitä menis. Fuck! Olis nyt voinut ottaa jotain sieltä. Parball. Hitto, se eivät noita matchikättä kyllä hakokoo. Tai jotain. Ei! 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 Kaks! Onnea matchikätille. Tuo on itseasiassa aika mahoota. Niin on. Ei, mitä vittua se teet? Ottihan se. Me oli jo sille, että mitä vittua. Ai niin, kun se oli viimeinen. Voisihan me sit yrittänyt se. En miekä huomannut, että se on viimeinen. Fuck. Nyt kun muistais, miten tässä lyyvä. Ei. Ei vaan pysty. En tiedä, haluanko me tota. Muida koskaan tehnyt sitä, minkä siltäkin joka kerta tässä kimpoa menee tota alatietä tonne vasemmalle. Meenatko tosissa? Muutama tunne saruvalla sinne väliin lähtee. Tää oikein missään muuallakaan mitään. Laaminen kannatti. Maksu 5 sekuntia lisää aikaa. Etkä me... Tää peli on perseestä. Skillshotteja. Killshotti, nimenomaan killshotti. Ja vittu, jos unohat sen... No, kun se otti sen saman pinkin 4 kertaa. Nee. Missään ei ole mitään. No ei oo. Wow. Paskat pisteet, mutta pukeitilla järjettömät pisteet.
Tässä vaiheessa minulle kelpaa, että osuu johonkin. Hitto, että tämä meni lähellä. Siinä. Joo, yksi pelimies pelee syömään ja nukkua. Näin! Kato, se ei päästä ottaa sit kaikki. Vitun hyvä slide. Hyvin suunniteltu mappi. No. Siitä kyllä saa slide, sen miettii. Tuota me en odottanut. Sen takia me itse en ottanut sen slaidin, ettei mene vaan siulle sitä. Se ei nyt se vihreä halu tulla. Ei. Ja sieltä suoraan alas. Sama reitti. Mie sanoin samaa reittiä. Sinne se meinas. No sieltähän ei ottanut sentään pönttöjä. Kimpos pöntöstä pois. Jos pitää ottaa se pönttö, me mietin tuotaanko me pöntöstä alle, mutta me on niin optimistinen, että kyllä sen ohi oranssihin osuu. Ihan ok. Voitit vielä pisteelle 117, eikö 113?